Joo, hei kaikki. Mä olen Harri Lammi, ympäristöhankkeiden johtaja Tiina Antti Herlinin säätiössä. Ää, Meidän iso työmme on edistää ja nopeuttaa päästövähennyksiä ja vihreätä siirtymää yhteiskunnissamme. Ja se on tietysti valtava iso muutos. Ja usein se on nähty teknisenä muutoksena, ja ihmiset on jätetty siinä liian vähälle huomiolle. Ja tietenkin tämä isossa kuvassa tämä fossiilisten polttoaineiden korvaaminen vaatii todella isoja muutoksia. Ja tämä tietenkin tuo vaikutuksia ihmisten elämään, ei välttämättä aina negatiivisia vaikutuksia, mutta myöskin varmasti muutosvastarintaa ja kysymyksiä siitä, että miten tämä vaikuttaa mun elämääni. Ja ihmiset on siinä hirveän tärkeä tekijä ja toimija sekä nopeuttamassa että hidastamassa sitä muutosta. Tässä on tietysti myös aika iso vallan epätasapaino, kun puhutaan isoista investoinneista ja isoista rakenteista, joita rakennetaan uudestaan. Ja nykyisellään ei ole oikeastaan sellaista neutraalia foorumia, jossa voitaisiin käydä läpi mahdollisia konflikteja ja ennakoida sitä, että miten suunnitella niin, että ihmiset kokee, että he ovat olleet mukana siinä ja heidän intressejä on otettu huomioon. Ja nämä konfliktit on keskeinen hidaste vihreälle siirtymälle. Ja huono suunnittelu ihmisten suuntaan hidastaa sitä muutosta niin paljon, että me olemme törmänneet siihen vaikka omassa työssämme vihreän teräksen investoinneissa, jossa on valtavan isoja investointeja, mutta se törmää siihen, että on tehty huonoa suunnittelua siitä, miten tehtäisiin vaikka tuulivoimaa sen teräsinvestoinnin tarpeisiin. Ja siitäkin syystä me olemme olleet rahoittamassa tätä Akodin hanketta ja toivomme, että sillä voitaisiin kehittää tämmöinen uusi toimintakulttuuri tässä vihreässä siirtymässä ja sellainen kulttuuri, joka ennakoi ihmisten näkökulmasta sitä, että miten tässä muutoksia pitäisi tapahtua ja luo tämmöisen neutraalin foorumin, joka mahdollistaa eri äänet tasapuolisemmin tässä keskustelussa. Kiitos.